Hei rakas käsikonsoleiden ystävä, tervetuloa Pelipoika-ohjelman pariin. Minä olen Pelipoika Jarkko ja tänään me emme juhli ainoastaan uutta vuotta, vaan me myös juhlistamme uutta Professor Layton peliä. Katsotaan peliä nimeltä Professor Layton and the Spectres Call. Professor Laytonin uusin peli on ollut markkinoilla jo jonkin aikaa. Aiemmat kolme osaa muodosti jonkinnäköisen trilogian. Mä itse en ole niihin päässyt tutustumaan, mutta siis kyllä niiden maine on tuttu ja idea on täysin tuttu itselle näistä peleistä, mikä on ollut. Nytten tämä uusi peli on hyvinkin muodikas ja rupeaa luomaan uutta prequelia. Elikkäs tää peli rupeaa kertomaan tarinaa siitä, miten Luke Tritonin kanssa mentiin kimppaan ja ruvettiin styylaamaan ja niin poispäin. Peli tosiaan saa alkoi siitä, että Professor Laytonin uusi avustaja tulee paikalle ja Professor Layton onkin juuri lähtemässä ovesta ulos Miss Thalerin nimiseen kylään, josta hänen hyvä ystävänsä on kirjoittanut kirjeen. Kirjeeseen on piiloitettu hätäilmoitus, sos-teksti, help me. Taisin spoilata yhden jutun siinä. Mutta lähdetään Miss Thalerin, koska sitä riivaa Spectre-kummitus. Tällainen ihmeöttiäinen, joka tuhoaa rakennuksia. Ruvetaan selvittämään tätä mysteeriä putselejen avulla. Putsele totta kai on pääasia tässä pelissä. Niitä tarjolla on noin 170 kappaletta tässä uusimmassa Professor Laytonissa. Niiden vaikeustaso heittelehtii aika lailla. Toiset voi olla ihan heittämällä helppoja, toiset on sitten vähän vaikeampia juttuja. Niitä on vähän vaikea niin kuin laittaa mihinkään kategoriaa, että minkälaisia ne on sitten, koska toiset on arvotuksia, toiset on matemaattisia pulmia, toiset on ihan palikkasiirtojuttuja, toiset luottaa sun visuaaliseen vinkkeliä tällaista. Siinä on erittäin monenlaisia näitä arvoituksia. Valitettavasti aika moni näistä saa sut turhautumaan erittäin paljon, mutta sä pystyt puolustautumaan sillä, että hyvänen aika, Professor Layton, hän on professori, ja todennäköisesti tämän pelaaja ei ole, joten ne on suunnattu professorille nämä putselet, joten ei tarvitse yhtään tuntea häpeää, että ei välttämättä kaikkia niitä pysty kerralla ratkaisemaan. Sulla on mahdollisuus ostaa kyllä jokaisen putselien 4 helpotusta, ja niitä ostellaan näillä hintcoineilla. Hintcoinithan tuota löytyy maastosta, jokaisesta ruudusta, mikä tulee ruutuun. Sä pystyt sun styluskynällä klikkailemaan ruutua, ja mitä ominaisimmista, monimaisimmista, oudoimmista paikoista aina hypähtää sulle yksi hintcoini. Maksimissa siis tosiaan 4 hintcoinia voi käyttää yhden putselen ratkaisuun. Niistä yleensä ensimmäinen antaa ihan pikkasen suuntaa, toka auttaa vähän enemmän, kolmas avot ratkaisee sen ja neljäs sitten piirtää isolla kissan kokoisen kirjaimen, mitä helvetin idiotti sun pitää tehdä tässä putsessa, että ne saadaan valmiiksi. Jouduin käyttämään sitäkin pari kertaa, mutta se kerrytti minun pikarat-stiliä. Ne on näitä palkintopisteitä, joita sitten saa, kun ratkaisee näitä putseleja. Pelattavuus Laytonissa on erittäin helppoa ja mukavaa. Sä teet sen styluskynällä oikeastaan pelkästään. Eli tökit ruutua. Peli muistuttaa hyvin paljon vanhoja klassisia point and click -pelejä. Aika lailla staattiset tapahtumaruudut sulla siinä edessä on. Hosumalla kynällä ruutuun sä voit paljastaa salaisia putseleja tai sitten kommentoi Laytoni ja kumppanit ruudulla olevia juttuja. Muutenkin peli näyttää ihan okolta. Oikeastaan siis välianimaatio muistuttaa tällaista anime-piirretty, onko se anime-piirretty? Se on se piirretty juttu, joo. Animeja muistuttavia välivideoita, ja näyttää oikein hyvillä, mutta itse peliruudut sitten on aika staattisia, jossa hahmot seisovat ruudun molemmin puolin ja höpöttävät toisilleen tekstin muodossa. Täysin riittävää tällaiseen peliin, joka ei niin kuin vaadi mitään hienoja visuaalisia efektejä. Pelin dialogi on miellyttävää. Se nyt ei ole mitään Dragon Quest-maista läpänheittoa, että ei se naurata, mutta onneksi ne on ihan persoonallisia tapauksia nämä kylän ihmiset, joita matkalla kohtaa, että ihan tyyliseksi käy sitten tämä pelaaminen. Pelaamista tosiaan riittää kyllä pitkäksi aikaa, mutta että tähän Eurooppa-versioon on jouduttu pudottaa pois
niin sanottu minipeli kuin London Life, joka löytyy Jenkkiä muun muassa Australian versioista tästä pelistä. London Lifeissa olisi ollut kuulemma 100 tuntia pelattavaa, että se olisi ollut ihan oma peli sinänsä, mutta se on jouduttu pudottaa käännössyistä pois, olisi liikaa venähtänyt pelin julkaisu, jos se olisi laittu tähän mukaan. Sen tilalle, tai meille on jäänyt sitten nämä perusminipelit, mitä tässä on, ja niitä aukeaa peliyhteydessä jonkin verran aina lisää. Ne on oikeastaan aika tylsiä, ja ehkä me joskus kaltiin tätä enemmän, mutta kun tätä arvostelua kuvataan, niin en ole panostanut niihin kuin vaan pariin, koska ne ei tunnu olevan mitenkään näin hyvän pelaajan juttuja ollenkaan. Se on about siinä, mitä mä haluan kertoa pelistä. Sen lisäksi mä haluan vaan sanoa, että mulla on hauskaa ollut Professor Laytonin kanssa. Tarina on kaapannut mukaansa. Mä oon halunnut vähän tietää näitä mutkia, mitä on ollut matkassa siinä. On ollut miellyttävä tutustua tähän pelisarjaan. Ja varmaan mulla on ihan jeesuttu ollut nyt aloittaa tämän pelaaminen tästä prequelin ekasta osasta, jos mä myöhemmin rupean sitten muita näitä pelejä tahkoamaan. Tiedänpä vähän sitten pelihahmojen historiaa ja niin poispäin. Pelisarjan faneja on aika monta. Te olette varmaan tämän pelin jo hankkinut ja te tiedätte mitä tää on, mutta toivottavasti joku sai tästä jotain irti. Että niin Spectre Skull ja Layton sarja muutenkin, se ei perheen pienimmille sovellu. Se on englanninkielinen peli ja paljon dialogia ja tekstiä, mutta vähän varttuneempi ihminen, kepeä putselemies, pystyy varmasti nauttimaan Laytonin antamista pelihetkistä, koska niitä riittää useaksi tunniksi. Se oli siinä. Pelipoika tykkää Laytonista, varmasti tekin, joten ensi viikolla voidaan ottaa käsittelyyn toinen peli. Ei tarvitse ottaa toista kierrosta Laytonin kanssa, koska tämä oli tässä. Ensi viikolla palataan 3DS-maailmaan. Silloin pelipoika seisoo jossain muussa päin Helsingin hienoa keskusta. Oikein hyvää uutta vuotta teille ihmiset. Nauttikaa varoen uuden vuoden antimista. Ei laita raketteja silmiin. Pelatkaa, jos pelkäätte mennä ulos. Nähdään vuonna 2012.